yläpuolelle taakse. Sitä sä kuitenkaan haluat, vaan sä haluat just sitä, että se pysyy se tuota, kuitenkin kanta, kun siinä ryntää ylhää. Sen haluat se mennä etukäyksi. No, sit sä voit hetki sieltä katsoa suoristaa sitä. Molemmille ohjille, ajattele vähän pienemmät aviaskeleet. Vaan jarrutat etuosaa, rastat takajalkaa ja kaadastat pieni raippa taakse. Pikka sä aktivat takaa, jees, hyvä. Sitten sä menet taas rastin tästä vähän eteenpäin hetken. Noin, nyt on hieno joukko, parempi. Taas se oikein pohja. Ota oikein siis hetkeksi aika vähän sulkuun tässä ympyrällä. Nyt keskityt oikein siihen käiseen, oikein se tota, lapaa tässä. Oikein niska, oikein lapa läpi. Sä kunnolla sun sisäkannoja, nyt mennä. Jees. Ja sitten tavallaan pääset se paine pois, kun se antaa siinä periksi. No niin, hyvä. Oikein hyvä, oikein hyvä. Liikuttelet, jees. Pidä sulkuasento hetken aikaa. Pysyy se notkeus, pysyy se pehmeys. Jees, hyvä. Vieläkin sitä kainalo. Aika hyvä. Pidä tästä vähän eteenpäin. Sulla on se sulkuasento. Vähän voit jumppaa. Oikein hyvä. No niin, tosi paljon parempi. Sitten voit taas suorittaa hetkissä. Tai ottaa taas ravia vähän takaisinpäin. Tarkkaile ohjat. Vähän nyt kitenee. Hyvä. Ja pysyy se pehmeys. Pikkasen laittaa taas takakeuloille. Noin, hyvä. Okei, vaihdetaan tässä ympyrällä sitten suunta. Onhan ok kädessä. Joo, vähän epätasainen, mutta... Joo, kohta alkaa vähitellen keveneen taas, että just se, että saadaan sitä tasaisemmaksi pikkasen kevyemmäksi. Ehkä haluaisi nyt jäädä roikkuun pikkasen sinne etujaloille, poltti heti näin päin. Ja taivuta taas sitä sinne vasemmalle. Yritän nyppästä sulta ohjaa sinne, että yrittää saada sit sinne etujalkojen päälle. Vaan se, että taas koko ajan kantaa. Jees, nyt on hieno. Sitten voit taas jättää pienen taivutuksen sinne vasemmalle sinne ympyrälle. Ja pysyy pehmeänä. Teet pitkät omat jalat. Liikuttelet vähän ohjalla. Hyvä. Koputa vähän kannut. Pari kertaa sanottiin, että taas täytyy nostaa vähän maha ylös. Semmonen maha ylös. Jees. Parempi. Pieni hipas raipalla taakse. Parempi. Hyvä. Ja sisäsuu. Pitkät jalat. Hyvä. Ja sit sä voit taas ottaa pehmeästi ravia takaisin. Tai taas semmonen tunne, että sä voit jarruttaa vähän etuosaa ylös. Jarruttaa vähän etuosaa ylös. Vielä pidätteet eteen. Aktivoi takaa. Aktivoi takaa. Jees, paljon parempi. Näin, ja pikkasen raippa vielä. Noin, hienosti. Oikein, vielä vähän pidävät. Katsotaan lähes paketiksi heilun puolelle toiselle, vaan pysyy siellä. Raippa taas eteen. Voit jopa hakea tähänkin suuntaan hetkessä, joka on vähän se sulkumaisuutta. Sitten siellä ympyrällä taipuu ja katsoo taas sinne sisä. Jees, sisä ohja, liikuta niska. Noin, ei tarvitse yhtä ottaa enempää takaa, tulee hyvin. Ja sisäniska tulee hyvin, liikkuu sisäsuusieliniska. Jees, kupaus säilyy, liikkuu sisäniska vielä, liikottele. Tosi hyvä. Ja pysyy pehmusena sisäsuupin läpi. Jaa, oikein hyvä. Ja sitten voit taas ottaa se vähän suoremmaksi ja vähitellen. Pysyy tasaisena. Noin, hieno. Okei, no tässä tämä vasen vaikka nyt vasta. Parempi. Sitten taas kopauta pohkeesta se pitkällä sulla eteen. No niin, parempi. Just näin. Meet vaikka kevyessä istunnossa. Avaat, annat sille vähän tilaa. Hop. Noin, harjasta kiinni ja antaa mennä. Jees, ja mene. Hop. Ja sitten mä kehut sitä, kun auttaa. Ja sitten taas pohkeen ympäri sinne kurvi etuun vielä seuraava pitkä sivu samanlailla. Kevyessä istunnossa laukkaa olla sitten sinne eteenpäin. Jees, se on hyvän näköinen tarve. Just pysy pehmeänä, liikuttele ohja. Ja sitten sieltä avaa. Ahaa, hienoo! Hyvä! No niin, sä oothan oikein innostunut. Noin! Noin, pikkasen pehmittelen. Molemmat kerran. Tsäk, tsäk, ja takajalka. Vähän sä pitää. Ja saat nyt sen viimeksi sen jytyä. Sä saat nyt takajalka. Jes! Uudessa
napataksä? Vaippataakse? Hyvä. Saat sitä jytyä sinne. Hop, hop, ja meni. Jees, anna mennä. Vielä. Noin, katsotaan, että satula pysyy siellä vasemmalla, että se ei lähde yhtään kaatua oikealle kyljelle. Et kerran ympyrä sinne päätyy ja rakastat sielläkin niitä takajalka. Se on jäntevä. Ja takajalka. Hop, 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 hop. Liikuttele vähän ohjaa. Noin, hienoa. Ja pysyy jaloilla. Takajalka. Akki. Pysyy. Jees, paljon parempi. Pysyy joustavana, liikuttele. Noin, ja jatkaa. Ohje. Hop, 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 hop. Vielä. Reippaampi. Jees. Ja taas mennään kerran pitkä sivuun. Keskilohka. Noin, hyvä. Ja vaan taas avaa. Antaa tulla. Reippa. Kohteen. Jees. Nyt on hieno. Kehut sitä äänellä. Hyvä. Hienoa. Hyvä ja raippaa. Hienoa. Jaa. Ei saa hidastaa, vaan se täytyy koko ajan ajatella, että jees. No niin, ja ota tilaa. Kato, ettei mene liian syvälle kulmiin. Vai jytyy pysyy, jytyy pysyy. Jes, jes. Tulee, tulee. No, hienosti. Oikein. Ja sit sä tulet siitä, kun koko rata leikkaa linjaa, että sä pääset. Käännä takas mieltä laittaa. Ei haittaa. Se vähän herpaantui siinä, että ei oikein pysynyt kartalla, mihin on menossa. Joo, en minäkään. Mut se kaare oli hyvä. Oi. Ja iso ympyrä taas tässä vähän jyskyä. Ratsa, takaa, vielä, raippaa. No, hyvä. Ja ulkoa, pari kertaa nopeaa. Ratsa vielä. Ja papapa. Ja sä voit käyttää sen raipaa sinne lavalle. No niin, hyvä. Ja tosiaan koko rata leikkaa linjaan. No, palata takaisin sinne myötälaan. Se vaan vielä pääsee. Jees, ja pysy. Energia, energia. Oikein hyvä pari, mene, mene, mene. Jees, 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 hienoo. Hyvä, no. Ja loppuosa, loppuosa. Ei haittaa, ei haittaa. Se on vähän tiukka se kurssi, voi vaan uudestaan. Ja loppu. No hyvä. Ja pohja. Nyt se menee tosi hyvin se vastalaukko kaartossa. Se on oikein hyvä työtyä. Noin, hieno loukka. Pari kertaa nopea kannus. Ja raippaa. Hyvä. Ja pysy pehmeänä. Siinä. Ja joustaa. Noin, me kerran pitkään sivun suoraan. Kuvaan, että on tässä päivässä. Ja nyt kerran koko rata leikkaa linjaa ravisiirtyminen täällä mun edessä. Noin, mieti suoruutta. Takaa vaan siellä pitkään yhtään sinne uran sisäpuolelle. Vaan se pysyy siellä pohkeen linjalla. Ohjaa pohkeen välissä. Jees, nyt on hieno. Sieltä taas tulee, tulee, tulee. Ei yhtään mikä pystytä vaan menee ajatella, että ei ole vielä vaan. Hyvä. Just näin. Ja energia. Energia, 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 hyvin. Ja sitten pehmeästi raamat. Noin, hyvä. Ota heti iso voltti. Tähän on hieno tilanne. Ja nyt meitä saa taipuu. Oikea ohja. Rekästää oikea posti edestä. Huomauttaa sinne, että täytyy kantaa. Noin. Siinä. Ja sitten sä voit antaa sen kävellä heitä tai taputa. Noin, hyvä tarjoa. Hyvä. On jo parempi nyt toi laukka. Joo, ja sitten on sinne sisälle. Jees, hienosti. Noin, hyvä. No, ja sitten heti sieltä syttyy. Joo, joo, eikä kiukutella, vaan mennään eteenpäin. Hyvä. Ja saat tosiaan sen hyvän jytyn sinne taas sun askeleen. Saadaan se pohkeen. Vielä. Hop, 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 hop. Molemmista pohkeista. Ei nyt ole se suupia, kun saadaan sinne vähän pehmeä, ratkaista taas sen takajalle, että se on vähän takaa. Noin. Sitten tän ympyrän jälkeen menet taas pitkään sivuksi suoraan, ja ratkaista kunnolla eteenpäin siellä. Ja sitten pohkeen ympyrän. Minä mennään. Oi, hyvä. Tuu vaikka seuraava kierros tai pitkä sivu taas kevyessä istumassa. Sanotaan, että pitää laukata. Löytyy taas se laukka himu sieltä, että täytyy ajatella eteenpäin. Hyvä. Taas molemmat pohjat. Kop, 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 kop. Liikuttele vähän sitä ohjaa. No, hyvä. Ja sitten lähdetään. Tulee, tulee, tulee. Kevyesti harjastumatta kiinni ja antaa tulla vaan. Hop, hop. Hyvä. Ja vähän vielä pohjat. Mennä, mennä, mennä. Mennä, mennä. Sitä pohjaa. Jatka. Liikuttele sitä ohjaa. Pysyy nopeana. Pohjan ympäri. No niin, ja sit taputat sitä, hyvää. Ja sit taas sitä pohkeen ympäri sinne kurvia uudestaan seuraa pitkä sivu. Kevyessä istunnossa iso laukkaa. Tänne näin. No niin, sulla on hyvä jytty siellä. Antaa tulla tätä. Jes, tulee, tulee. No niin. Hyvä, et vähän innostuu, innostuu. Jatkaa. Hyvä. Paljon parempi. Ihan oikein. Ja molemmat pohkeet. Kop, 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 kop. Ja liikuttele. Ja pohkeen. Ja jatkaa. Ja irrotte. Jes, hyvä. Ja sit se pohkeen ympäri. Pysyy pehmeä. Pohja ratkaisu. Noin. Ja ratkaisu. Lätkä. Takaja. Jatka. Jatka. Pysyy pehmeisenä. Liikuttelet. Sitä pohkeen ympäri. Ja jatka. Pohkeen jatkalle. Vähän jytyä takke. Jytyä. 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 Sitä pohkeen ympäri. Jatka. Jatka. Sitä pohje. Ja ratkaisu. Kop, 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 kop. Vielä mä pohjen. Vielä tarvitsen. Noin. Pitäisi tuot eteen suoraan. Noin. Noin.
ja ravi siirtyminen tuolla vallotorpalloilla. Noin, ja pehmeä. Pyöreä, liikuttele tähän ohjaan. Liina. Noniin, hyvä. Ja sitten voit tähän ravi siirtymistä siellä ukaan. Näin, hyvä. Te pienet askeleet tässä ympyrällä vähän takaisin. Vierki jarru etujalko, että ne yhtään ne etu vähän sitten parkkaamaan. Ja se malttaa pystyä. Pidä tehneet. Aktivoit taas. Liikuttele tuosta ulkoa. Molemmat suusia. Jees, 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 vielä. Jees, hyvä. Ja sitten voit laittaa tästä vähän eteenpäin. Avaa, tosi tyyppi. Mitkä sä ne näytät? Molemmat ohjeet pysyy pehmeänä. Jees, hyvä. Ja hyvä ravio. Taas uudestaan vähän ravio takaisinpäin. Istut, pidättee pehmeästi. Noin, hyvä. Ajattelet, jarrutat etujalkoja. Hyvä. Noin, pieni raippa. Oikein. Ja pysyy pehmeänä. Liikuttele tähän ohjalla. Irrasta ylös. Molemmat pohjat. Hyvin. Ja pitkästi suoraan. Päästä suorittaa. Taas mietit, että se raami pysyy. Se ei yritä vetää sitä ohjallien pitkäksi. Vaan se säilyy siinä sun raamissa. Noin just. Ja sit sä taas pidät kulmaan. Oikein kulmaa rakkaus. Sitä pohjaa sinne kulmaan. Noin, hyvä. Ja sit sä voit vaan suorittaa se sieltä sille ulko-ohjalla. Mutta se täytyy olla jaloilla koko ajan. Vähän pehmeämpi niska. Koko rata leikkaan. Noin, just jutut tämmöstä hyvää porskuttavaa ravia sinne koko rata. Tämä on hyvä se kurvaa. Oikein hyvä. Pysyy tasaisena, joustavana. Jees, oikein hyvä, hienosti. Ja pohkeen edes. Sitä pohjan ratsastaa taas sitten tänne kulmaan. Ja on taas hyvä pidätte täällä kulmassa. Pohkeen edes. Puoli pidätte. Sitä pohjan ratsastaa, se on oikein. Hyvä vaan. Teidän nopistuu. Pohjan ratsastaa, irrottaa. Pohkeen edes. Jees, vielä. Noin, hyvin.